No niin, morjesta hyvä YouTube, tervetuloa tämänkertaisen motovlogin pariin. Tässä tällä hetkellä kokeillaan ja testaillaan mulla on nyt tää GoPro Hero 13 Black. Mä tähän pääpiirtettäen katoin sateet suht istuvat asetukset. Pitäisi olla sillain ihan ok, mutta no katsotaan miten tää käy ja kukkuu. Viime videohan oli tosi narrow niin sanotusti, koska jostain syystä GoPro oli mennyt ite mälväämään niitä asetuksiaan. Niin laitettiin toi wide-näkymä takaisin ja katsotaan vähän miten tää 13 Black suoriutuu. Sori, hirveä fläpätys kuuluu tohon kypärään. Mä itse asiassa ei kun se on toi hupparin nauha mikä siihen kolisee. Niin se siellä fläpättää, joten pahoittelut siitä. No. Nyt ajellaan sitten tässä motorilla hissun kissu. Enkä oo muuten sen viime motovlogin jälkeen ajanut pyörällä ollenkaan, koska töissä pitkästä aikaa lainausmerkein sarkastisesti, niin pelkkää iltavuoroa, kaikki viikonloput töitä. Ja onhan tuon muutama kyllä usipaska kelikin sattunut kohdalle, ettei siinä mielessä, mutta kelitkään ei ollut mikään hirveän suotuisat, mutta josko tää tästä. Ei täällä nytkään mikään super lämmin on, mutta tarkenee. Joten mä oon menossa käymään Hervannassa nopeasti. Mä oon viemässä isäukolle yhtä pakettia. Sit siitä mä ajelen vaan tohon perkeleen fläpätys. Mä mietin, että pitäisikö mun käydä siellä Nekalan konditoria Marissa hakemassa vähän pullaa. Pullalle maistuu pulla aina ja sit sen jälkeen mun pitäis käydä Rustassa vielä nopeasti sen jälkeen. Mutta katsotaan mitä keksitään. Mä tästä huristelen sinne Hervantaan päin, niin katsotaan sitten. No niin, nyt on paketti viety. Anteeksi kun mä huudan taas ja pahoittelut, mä unohdin, että täällähän pitää vähän niinku tällään kuiskutella. Niin, paketti on nyt viety. Sitten mennään kohti pullapuotia. Pullalle maistuu aina pulla, eikö se näin oo? Käydään siellä konditoria Marissa. Siis se on aivan törkeen hyvä mesta. Siis, se on hyvä paikka. Käydään siellä pyörähtämässä, otetaan muutama bullarina mukaan sieltä. Sitten sen jälkeen käydään siellä Rustassa ja sitten siitä himaa. Tää on tämmönen seminopea pikavisiitti. Mikä hitto se nyt läpättää? Mua ärsyttää toi. Totta kai jäädään valoihin. No mä kerätään ehkä nyt vähän mälvään tässä jotain tossa. Mikä mulla siellä läpättää? Mä en oikein tiedä. Onko ne nää mun piuhat sitten? Ärsyttävän kuuloinen fläpidi fläpädä, mutta ehkä me selvitään. Ehkä me jäädään henkiin. Mutta joo, teemme siis näin. Pitää katsoa uskaltaako millään sissitoiminnalla ottaa minkään sortin fotograafenia siitä valikoimasta. Voihan mä kyllä periaatteessa tehdä silloinkin, että mä jättäisin tän kypärän, tai jättäis mä ton kameran vaan kuvaamaan kun menee käymään siellä
Se ei sillä, että se nyt ketään haittaa, mutta en mä jotenkin itse kehtaa mennä sillä niinku kamerapöndiksessä sinne. Et hei sori, että saanko mä kuvailla vähän teidän pullavalikoimaa. Tehdään sitten sillain vaan, että suoritetaan eräänlaista sissitoimintaa näistä pullakuvauksista. Mä oon yrittänyt vaan hirveästi kanssa muistaa sitä, että mitähän reittiä pitkin mä nyt parhaiten pääsen sinne tätä kautta. Mä en muista meinaa, että milloin viimeksi mä olisin tätä reittiä pitkin ajellut sinne. Että kun itse asustelee tuolla Härmälän suunnilla, niin sitä kautta mä oon ajanut monta kertaa sinne, mutta täältä en niinkään, mutta enköhän mä suurin piirtein muista, mitä kautta sinne pääsee. Kyllä mä uskon, että me onnistutaan. Mulla on aina teidät mukana, ei mulla mitään hätää. Ei minkäänlaista hätiä mitiin. Rengaspaineet kyllä täytyy muuten tsekata, tuntuupa muuten siltä. Ei nyt varmaan ihan hirveästi nyt tyhjenemään ole päässeet, mutta täytyypä tsekata silti. Kerrankin ajetaan tänne suuntaan ja kerrankin täällä on oikeasti nätti ilma. Täällä on todella nätti ilma. Et mullakin on täällä hupparin alla semmonen flanellipaita. Sitten mä en oikein tiedä, minkä ihmeen sortin matskua nämä mun housut on. Noin on tollaset, en mä tiedä, mulla tulee jotenkin semmonen uimapukukangas mieleen. Mut hyvin ilmavat, et ne ei oo sellaiset millään tapaa äärilämpöiset. En mä tiedä mitkä noi on, mutta semilämpöiset kuitenkin, niin on hyvä keli ajella. Ei oo sillä mitenkään äärikylmä. Tai tunnu siltä, että pitäisi hirveästi palella. Toisaalta ei mulla vielä tässä hirveästi vauhtiakaan ole, mutta te tiedätte kyllä mitä tarkoitan. Senkin hölmöt ja hullut. Siis kyllä niinku hirveästi on kyllä joka levyssä kaiken maailman tietoja tää rakennushommia, että ei siinä se on se Tampereen meininki. Olikohan se niinku tästä? Mä muistelisin, että olisi tästä. Oliko se vasta sit toi seuraava? Nyt semmonen, ei se tää ollut vielä. Ei se voinut olla tää vielä. Se on pakko olla seuraava. Joo, kyllä se on toi. Mä luotan itseäni nyt sen verran. Tuossa yhdessä rakennuksessakin luki pääsisäänkäynti. Mä katsoin ekaa, että siinä luki pääsiäiskäynti. Mä ajattelin, mitä helvettiä, että nyt on vähän etuajassa joo, tai myöhässä, mitä nyt sitten haluukas sanoa, mutta ei nyt pääsiäistä tähän väliin. Ikään kuin mä voisin haistaa jo pullan. Eikö se on varmaan sitten minä itse? Kyllä pullan tunnistaa, eikö se näin ole? Siinä kolahti Pörjäinen hyvin visiiriin. Nyt jos koskaan kannattaa ainakin näitä nopeuksia seurata ja kato, siinähän se onkin. Kyllä kato, vanha muistaa, kyllä läski muistaa missä pullapuoti on. Entä nyt kun koululaiset on, tai ekaluokkalaiset ylipäätänsä koululaiset menossa kouluun, niin
Varmaan aika isolla syynillä katsotaan noita nopeuksia siis, mikä on ihan oikeutettu, että niin pitääkin. Vittu mikä jonos ihan, Jesus Christ. Okei, mulla sitä jääkin näköjään pyörä tällä puolella. Alkaa olla vähän täyttä. No niin, nyt on pullat hoettu ja nyt päästään sitten tästä irtaantumaan, joten tosiaan Nekala, Ahotie 34 tänne ehdottomasti. Et tuu pettymään, jos käyt täällä, päinvastoin me petytään suhun, jos sä et käy täällä. Joten ei voi muuta kuin suositella, vaan super lämpimästi. Mä otin sieltä 2 sellaista, oliko se jotain kinuskikampoja ja sitten paremmalle puoliskolle suolasta. Siellä oli sellaisia tulisia pizzasnäkki, patonkijuttuja, jotain tämmösiä. Niin muutama sellainen. Pitää itekin vähän maistaa, että millainen se on. 3 € oli. Joten ei paha, että jatkoon meni. Niin. Katsotaan. Katsotaan millaisia herkkuu siellä on. Alkaa tässä itselläkin toki pikkuhiljaa olemaan nälkä. Mä otin kanssa yhden sellaisen, mikäs tää nyt oli? Kebab. Sämpylä. Oisko ollut? Vähän visiiriä, että saa happea. Niin. Semmosen nappasin sieltä. Pitää katsoa. Mimmosia. En ole koskaan aikaisemmin testannut. Siellä on semmonen... Oliko se kana-teriyaki leipä? Ja sitten siellä oli joku kana chipotle-setti. Niin semmosen on maistanut pariin otteeseen. Se on todella hyvä. Se on todella jees. Mutta mä en kyllä näe ainakaan mitään syytä, että minkä takia se kebassimo tai se tulinen patonki, että se olisi millään tapaa huono. Mä en jaksaa uskoa. Mä syön jätesäkillisen paskaa videolla, jos asia on näin. Ei vaan ole. Mä tiedän sen, että ei oo. Se on mahdotonta. Ja mä voin hyvissä mielistä lupailla tällaisia hassun hauskoja hassutuksia ja niin päin pois. Ai että. Kyllä se on mukava vaan ruisailla. Raitista ilmaa, mukavan viileä. Tähän kellon aikaan todella rauhallista. Siis tota kellon aikaan nyt ei kannata luottaa tai katsoa millään tavalla. Mä en oo missään kohtaa jaksanut siirtää sitä omaan aikaan, koska fuck it, ei kiinnosta. Ei oo niin tarkka juttu, niin ei tarvi miettiä. Pysähdytään tähän, joinks. Jatketaan, että päästään pysähtyä sitten uudestaan. Ihanan viileä, siis tää raitisilma. Tää kuuluu niinku tähän moottoripyöräilyyn, niin top 10 juttuja ehdottomasti. Mukava viileä. Feels good, man. Ja sit taas mennään. Mä en tiedä yhtään, että onko tämän uuden GoPro-systeemi, onko tässä mitään muutoksia, että siis sama Media Modi tähän toimii. Otetaan nyt jos testiksi. Sama Media Modi tämän kanssa siis toimii, että mun ei tarvi nostaa uutta. Kyllä, järkytyin jopa itse tästä uutisesta.
Että aika pitkälti kaikesta ollaan aina valmis pyytämään lisähintaa. Sehän on ihan järjenvastaista esimerkiksi vaikka, että samat akut toimisi tai jotain tällaista, ei tietenkään. Mut yllätyin, että toi Mediamodi toimii suoraan. Iso plussa siitä. Niin mä en tiedä, onko tossa O10 ja 13 esimerkiksi sellaista eroa, että jutteleeko toi Mediamodi tuon kameran kanssa jotakin fiksummin. Onko siinä parempi vahvistin systeemi? Katsotaan, nythän me saadaan tietää. Hitto kun lentää, mun on pakko laittaa visirikin, lentää kaiken maailman roskaa ja skeidaa tuolta eestä. Mut sehän voi olla. No kotona sitä sitten pääsee, anteeksi kun mä huudan taas, kotonahan sitä sitten pääsee kurkkaa editin ääressä, että miltä näyttää ja miltä kuulostaa. Mulla on jonkin verran asetuksia niin sanotusti automaattiasetuksella. Kaikki nämä valotus ja sutterit ja mutterit, niin pitää jossakin kohtaa vielä sitten istua alas ja katsoa sillain isommalla ajalla asetuksen kondikseen, mutta nyt kun mä pääsen näillä niin sanotusti suht vakiotesteillä asetuksilla kokeileen tätä, niin nythän mä voin ainakin sitten tämän testin perusteella poissulkea sitten nyt joitakin asetukset. Okei, tää toimii itse asiassa ihan hyvin, tää ei toimi hyvin, mitä lähtee muuttaa. Ja sitä rataa, niin miksipä ei. Enkä mä usko, että tässä mitään sen ihmeellisemmin niin huonoja asioita on, että laitoin niin totta kai bitratein isoksi ja värit kondikseen ja perusasiat sillä hyvälle mallille, niin en nyt usko, että tässä tulee ongelmia. Nyt on pakko kyllä sanoa, että nyt on nälkä. Mitähän kello? Ei mitään käsitystä, ei minkään muista. Niin, ja toisekseen sitten katso perkele, tästähän on lähtenyt. Tähän on tullut tämmönen ratkaisu, okei. Liikennepylpyrä, ei kyllä me mennään tuolta ns tätä paskareittiä pitkin, tai kiertoreittiä, koska toi toinen on pelkkää tietyötä, pelkkää tuketta, niin mennään ihan kiltisti vaan täältä. Vaikka tästäkin ollaan pörhälletty miljoonia kertoja, mutta on tässä nyt varmaan vähän mielekkäämpää sitten kuin se, että pysähdellä koko ajan, ajella sitä 20 ja vaan pikkuhiljaa hitaasti valua eteenpäin, niin onhan se vähän boring. Eikä siis siinäkään, että vaikka tämä tässä vetelee eessä, niin vaikka nyt pääsekään 60 ajan, niin ei mun elämä kaadu siihen. Tässä pääsee kuitenkin vaan ottaa chillisti ja höpöileen teidän kanssa ja miksi ei? Millaistakohan on ajaa tuollaista härväliä? Ei siis varmaan niinku mitenkään kovin vaikeeta, mutta siis tarkoitan sellainen niinku duunikseen, että olisikohan tollasta. Onkohan tommonen kivaa? Ainakin se on sillä erilaista. Mä ite tykkäisin sellaista duunista, niinku itsenäisestä duunista, että sitä sais. Totta kai se nyt varmaan näkee tyyppejä, mutta siis sillain, että saat itä, esimerkiksi nyt vaikka tämä tilanne, niin saat ite tuolla kopissa meet luuri päässä ja en mä tiedä, onko sulla joku radiopuhelinsysteemi käytössä vai soitteleeko kännyköillä vai miten ne kommunikoi mahdollisesti keskenään, mutta siis olisi aika nättiä. Sitten vaan omat luurit päähän kanssa ja kuuntelet jotain omia juttuja, meet vaan ja niin kuin sillä ihan nollataulussa ja ai että olisi nättiä. Ja niin kuin kaikista kuuleen olisi vielä sitten se, että olisi vaikka jotain hyvin aamuvuoropainotteista. Niin kuin tässä tällä hetkelläkin omalle duunipaikalle tuli se, että niin kuin aamuvuoroa aikaistettiin. Se oli ennen 7:03 nykyään 6:2. Ai että kun on ihana. Se on niinku that's a paradise. Tällainen niinku venäjäksi sanottuna. Mitä? Mut joo, oli kyllä pullapuodissa, niin siinä on aina jono. Siis on, en tiedä hetkeä tai tilannetta, että olisi, että ei olisi ikinä jonotettavaa. Ja hieno pyörä.
Et tonne saa kyllä aina jonottaa, mutta on se sen väärti. Pitää katsoa vielä sitten, kun himaan pääsee. Mä voin nappasta vielä vaikka kuvat niistä seteistä, mitä ostin, niin näette sitten, että mitä tuli hommattua ja minkä näköistä se on. Ja siis tuolla niin kahvi, kaikki leivonnaiset, kaikki, ihan kaikki, aina tuoretta, saletisti tuoretta. Ja siis kyllähän se nyt maistaa, haistaa, näkee, ai että. On kyllä hyvä mesta, siitä ei pääse mihinkään. Mutta sillähän vissiin kärrytti auto tuolla. Oisin mä voin olla teidän ritari ja mennä kysyä, mutta jotenkin tosi ahdistavaa ja saatika sitten se, että mä en tiedä autoista tai moottorivehkeistä ylipäätänsä yhtään mitään. Osaan tankata, lisätä pissapojan nestettä, lisätä öljyä. That's about it. Eikä sekä varmaan ole sitten, kun vaan opettelee ja rupes tekemään touhua, mutta just se, että olisi se hienoa, jos olisi vaikka joku paikka, missä lähtee harrastamaan just jotain bensalenkkarihommia, tai joku oma talli tai joku tällainen näin, että ei ihan hirveästi tällainen niin kuin taivasalla kiinnosta lähteä mitään kyllä tekemään tai purkaa. Se voisi olla ihan mielenkiintoista, mutta en ainakaan hirveän usein näkisi itseäni sitten sellaisia hommeloisia tekemässä, mutta kuka tietää, kuka tietää. You will never know. Kohta ollaan Rustassa. Ja sittenhän varmaan niin tämän päivän sekoilut sitten päättyykin siihen. Pitää katsoa, että mitä mä sitten keksin, että teenkö mä vielä jotain muuta tässä sitten vielä. Että hyppäänkö mopon selkään. On ollut siis tosi mukavaa ajaa. Et tää on niin parasta paskaa. Ja varmasti halvin terapiamuoto, niin kuin on varmaan monta kertaa sanonut, mutta itsellä ei ole henkilökohtaista kokemusta mistään terapiahommista tai näistä, mutta ei mulla ainakaan semmonen käsitys ole ikinä siitä jäänyt, se millään tapaa halpa olisi, vaikka onhan niissäkin jotain Kela-tukijuttua, mutta you get the point. Eli se kun hyppää mopon selkää, lähde ajelee ja ai että kun on hieno. On makiaa, on makiaa. Ja tulee ihan hienon näköinen Audi, hieno värinen. Kyllä täällä vähän kyllä rakennellaan. Se on hauska, kun ei mulla siis hirveän montaa motovlogia tällä kanavalla olekaan, mutta sitten kun ei tarvi mennä kuin muutama hassu video taaksepäin, niin on tääkin edusta vähän erilainen. On tässäkin tullut muutama muutos matkan varrella. Siellä se nyt lymyilee. Käydään pyörähtää nopeaa, siinä ei hirveän kauaa mene. Se on varmaan niinku in and out 5 minuuttia that's it. Joten ei muuta kuin meitsi laittaa taas tässä kohtaa homman purkkiin ja katsellaan sitten vielä lainako mä nauhoitusta päällä. En osaa sanoa. Ei tästä hirveän pitkä matka kyllä himaan enää ole, että ei tässä kärkeä kyllä mitään ihmeellisyyksiä tapahtuu, mutta no katsotaan.